rikosylikomissaario Rabbe von Hertzen keskusrikospoliisista. Mistä rinnoittautuneet miehet otettiin kiinni? Heidät otettiin kiinni heti siinä rakennuksen ulkopuolella. Miten ensin kiinni otetun miehen vammat ovat syntyneet? Tätä selvitellään luonnollisesti nyt tämän esitutkinnan aikana, mutta näyttää hyvin vahvasti siltä, että vamma ei olisi syntynyt ampuma-aseen aiheuttamana, vaan jotenkin muuta. Tämä tapa, millä tämä vamma on syntynyt, on selvityksen yksi keskeinen asia. Miten poliisin tutkimukset etenevät nyt? Tästä eteenpäin nyt ryhdytään kuulustelemaan tässä tilanteessa mukana olleita poliiseja. Rikospaikkatutkinta on käynnissä kovaa vauhtia. Pyritään selvittämään tapahtumien kulku mahdollisimman tarkasti ja tässä tosiaan niin se on se tilanne ja pikkuhiljaa varmaan sitten saadaan lisäselvyyttä siihen, että mikä on tämän koko tilanteen, miten se on tähän pisteeseen.